Eli emolehmi on noin 95 kappaletta, hiehoja parikymmentä ja neljä eri laumaa on käytössä. Kolme Herefordsonnia ja sitten on yksi Limousinesonni. Hiehot pääsee läpi vuoren jalottelemaan myös ulkona ja sitten emolehmäkin pääsee hyvissä olosuhteissa niin kesälaitumille myös talvella. Että liikunta tekee hyvää eläimille. Suomessa on hyvät olosuhteet harjoittaa pihvikarjan tuotantoa. Täällä ruoho kasvaa Suomessa hyvin. Eläimet on terveitä. Lääkkeiden käyttö on ihan olematonta. Tämähän on sellainen elämäntapa, että ei voi ehkä ihan sanoa pelkäksi työksi, vaan elämäntapa, joka on niin kuin koko ajan sitten siinä läsnä elämässä. Käytössä kolme kestokuivikepihattoa ja tänne lisätään kaksi kertaa päivässä olkea. Eläimet pysyy puhtaana ja tämä on se luontaisen niin kuin pihatto. Joo, makuolusta on aina kuiva. Että. Emolehmän ruokintahan on varsin yksinkertainen. Vaalirehua pystyy tekemään kesän aikaa moneen otteeseen ja kaikki heinät on tästä lähialueelta korjattu. Ja kun poikimisaika alkaa, niin se päiväaika valvotaan tietysti koko ajan ja sitten illalla vielä yleensä käy 10-11 aikaan seuraamassa sitä tilannetta, näyttääkö poikimisen olevan tulossa. Ja sitten sieltä on yhteys myös kotiin, että sieltä pystyy kameroiden kanssa valvomaan, huomannut sen, että mitä vähemmän siihen poikimiseen puuttuu ja että antaa luonnon sen hoitaa, niin sitä paremmin se yleensä menee. Tässä näkee niin kuin sen työnsä jäljen joka päivä, että ja mukava nähdä se tyytyväinen eläin, että varmaan sellainen kutsumusammatti kuitenkin on. Että.